Me täällä TE-toimistossa ja kuntakokeilussa autamme sinua, jotta saisit mahdollisimman nopeasti töitä. Autamme sinua myös työttömyysturvaan liittyvissä asioissa. Työttömyysturvaan kuuluu TE-toimiston tuki ja palvelut sekä rahallinen korvaus. Rahallisen korvauksen eri muotoja ovat ansiopäiväraha, peruspäiväraha ja työmarkkinatuki. Työttömyysturva on vastikkeellista. Sinulla on siis työttömänä työnhakijana oikeuksia ja velvollisuuksia. Jotta saisit työttömyysturvaa, sinun täytyy hakea aktiivisesti töitä ja tehdä sinulle määrätyt tehtävät määräaikaan mennessä. Seuraavaksi käymme läpi työnhakijan velvollisuuksia. Kun pyydämme sinulta selvityksiä esimerkiksi osaamisesta, koulutuksesta tai työhistoriasta, toimita selvitykset meille ajoissa. Muuten työnhakusi voi katketa. Ole oman asiantuntijan ja työnantajien tavoitettavissa. Päivitä yhteystietosi ajan tasalle ja ilmoita, jos ne muuttuvat. Tee ilmoitus asioimalla oma asiointi verkkopalvelussa, soittamalla tai käymällä toimistossa paikan päällä. Voit saada työttömyysturvaa, jos olet työtön työnhakija, työnhakusi on voimassa ja asioit kanssamme sovitulla tavalla sovittuina ajankohtina. Sinun täytyy myös hakea koko aika töitä, jotka vastaavat omaa työkykyäsi. Noudata kaikkia ohjeita ja määräyksiä, joita sinulle annetaan oma asiointi verkkopalvelussa tai muun asioinnin yhteydessä. Huomioithan, että jos olet työkyvyttömyyseläkkeellä oleva työnhakija, sinulla on oikeus työttömyysturvaan, vaikka et hakisi koko aika työtä. Jos oma asiantuntijasi tai työnantaja tarjoavat sinulle työtä, ota se vastaan. Jos oma asiantuntijasi tekee sinulle velvoittavan työtarjouksen, ota yhteyttä työnantajaan. Ilmoita yhteydenotosta sen jälkeen omalle asiantuntijallesi. Osallistu kaikkiin sovittuihin haastatteluihin ja työnhakukeskusteluihin sekä tarkista työnhakusuunnitelmasi. Hakeudu työllistymistä edistäviin palveluihin, joista suunnitelmassasi on sovittu tai joita sinulle tarjotaan. Tee tehtävät, jotka työnhakusuunnitelmaasi on kirjattu ja täytä työnhakuvelvollisuutesi. Ilmoita suoritetuiksi kaikki erilliset kohdat työnhakusuunnitelman sisällä. Jos olet alle 25-vuotias, voit saada työttömyysturvaa, jos sinulla on peruskoulun tai lukion jälkeinen koulutus, joka antaa ammatilliset valmiudet. Jos sinulla ei ole tällaista koulutusta, sinun on haettava keväällä vähintään 2 opiskelupaikkaa. Syyskuussa oppilaitosten lukukauden alkaessa tarkistamme, onko sinulla oikeus työttömyysturvaan. Jos tarvitset lisätietoja tai apua, ota yhteyttä ohjaamoon. Ohjaamo on alle 30-vuotiaille suunnattu neuvontapalvelu, josta saat apua työhön, koulutukseen ja arkeen liittyvissä asioissa.